plan, best plan이라고 생각하는 것 같아요. 제가 한 말했을 때 그때 오늘 스테이네라. 아시기 때문에. 아, 웰컴. 에카나 바드레노. 이거 무슨 기보야? 아까 이제. 아, 이거 떠나. 나처럼 무슨. 오이오이오이. 가서. 아니 미니가 라이더 코스카 나이 헬버스. 좀 좀 되는 빛가 막네. 미타스 멘타스 코레알라세 사우. 찜질방으로 가네. 아, 한국식 사우나. 찜질방. 우리 지난주부터 이제 핀란드 친구들, 우리 패티 친구들 좀 신선했어요. 뭐 좀 순진한 매력도 있고 순수한 매력도 있고. 그렇죠. 핀란드에 대한 지식이 저는 개인적으로 많이 없다 보니까 그쵸. 그 친구들을 통해서 아 핀란드 사람들이 이렇구나, 핀란드란 나라는 이렇게 했구나를 배우는 재미도 있더라고요 이번에. 사실 유럽에서 핀란드에 대한 이미지 완전 달랐어요. 되게 딱딱하고 되게 냉정하고 그런 이미지 썼는데 친구들이 너무 순수하고 귀엽고 그런 거니까 선입견 깨치는 그런 거였어요. 잘 봐서 정말 고맙습니다. 뭐 친구들한테 좀 얘기 좀 해줬어요? 뭐 이렇게 방송 나갔다 뭐. 네네. 저는 친구들에게 그런 예걸 편을 보내주라고 했어요. 친구들이 너무 신기하더라고요. 아 보내줬어요? 네. 좋아해요 친구들이? 네 너무 좋아해요. 신기해. 네. 갑자기 친구들에게 그런 관심이 많이 있어서 진짜 신기하다고. 그치, 그치. 자, 이제 사우나를 간다 그러고 이제 지난주에 이제 마쳤는데 오늘, 오늘 사우나 가는 거죠, 우리 패티 여행. 그쵸, 그쵸. 그런데 우리나라 찜질방을 이 친구들이 어떻게 평가를 할까 궁금하거든요. 찜질방을 데려갔는데 과연 우리 핀란드 친구들 사우나에 본토 사우나 이 부심이 굉장한 우리 핀란드 친구들이 어떤 반응을 보일지 같이 보시죠. 그래. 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 네. 세우러다 한다. 아, 다시 비다 다시 뜯어서 캥을 보이시. 난 또 좀 생각 비도라. 예전에 마우가 내가 이거 혹시나? 보이네. 오케이. 침복을 입고. 잘 어울린다. 됐다. 아, 저기 진짜. 그치, 그치, 별창이 있겠다. 다시 siis löytyy kaikenlaista. Tuossa näkyykin englannin kielen noita. Mutta mä itse suosittelin, te syötte vähän semmoisen tulisen keitön ihan päivällä. Joo, se on niin vois, vois kippaa ne, syödä tommosen niin kuin... Bioku. Mä lukit sen väliin. Joo, se käy. Mä voin vähän kevyen, niin kuin mulla on niin supertäin. Joo. Sä sä niin, miokkukseke. Miokkukseke. Kriku. Mekchu. Negetsu. Sengmekchu. Mekchu. Sengmekchu itse? Ne, kurom negetsu. 핀란드에서도 사우나 가면 먹을 게 있고 식당 있고 그런 거예요? 전통 핀란드 사우나에서 이런 스토브 있거든요. 그 돌에 물을 붙이고 그런 증기가 나오니까 아, 그 증기에서 뭐 요리도 할 수 있어요. 아. 소세지나 한, 아, 한 번에 우리 스테이크도 만들었어요. 아. 스테이크만 있네. Meillä on tällaista sairaalaa, kun teet kyllä valmiin. Tuossa näkyy 3500 on toppi. Elikkä euroissa mitä se on? 2,40 euroa. Kaikki pitää tehdä itse. Ei ole tämmöistä palvelua. Finlandin jom surkapsi pisang. 비싼가요? 그렇죠. 맥주 한 잔 뭐 술집에 가면 7유로. 7유로. 만 원 정도로 나와요. 거의 9,000원이요. 9,000원. 500 한 잔에.
그죠. 술을 못 먹겠네요, 거기 밖에서. 뭐 원래 우리 술집 가기 전에 집에서 모이고 취하게 같이 마시고 술집의 분위기만 즐기네, 즐기고 가고 딱 한 잔만 마셔요. 술집 장소가 진짜 안 되겠네요. 다 취한 사람들이 오긴 오는데 술은 안 먹는데. 아, 듣고 오세요. 아, 오케이. 놀랐어요. 표정이 너무 정직해. 우와, 1,500원인데 이렇게 많이. 다 고백스. 네, 거품도 없이 찰랑찰랑 채워지셨네. 네. Tässä käydään kippistä. Tervetuloa Koreaan. Kiitos. Oikeasti tosi mukavaa, että olette päässeet. Toivottavasti teillä on mahtava reissu. Ja ottakaa kaikki irti, mitä saatte nyt tästä. On paljon tarinoita sitten vietävänä Suomeen. Ilman muuta varmasti. Se ei ole vaikea. Ja koreaksi sanotaan gombe. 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 Yhtään kaljaa näin. Huhu. Tuo on aika hyvää kaljaa. Täällä on sit tosiaan... Kotan. Jos tilaa oluen, niin sit saa jotakin niinku naposteltavaa. Perusbaari. Kun sen sokon. Maistakaa. Makeita. Kennan makuisen. Makeita ja kaljaa. Mä otan... Kiitos puisiakin, mutta yleensä ne on sitten, niin jos syö jotain thai-ruokaa tai kiinalaista ruokaa, niin tulee sitten. Se ei ole tapahtunut. On niitä puisiakin, mutta yleensä ne on sitten, niin jos syö jotain thai-ruokaa. Ja ne on tosiaan vähän hankalammat käyttää. Joo. Tuntuu, että ne lippee koko ajan. Onko tämä savu muikulta? Joo. Se on siis no... Ja, melchiga? Melchiga hunde somo maasi nandago? Ja, siis mä oon kyllä tehty savu. No, sikka hyvä. Joo. Me saatiin vaan 3. Koska mä oon itse asiassa syönyt illallisen jo, niin mä nyt skippaan tämän. Tää on siis semmonen perinteinen korealainen ruoka kuin toi merileväkeitto. Ja tätä niinku korealaiset tykkää syödä etenkin just niinku täällä Jimsilpahissa. Että tää on niinku tosi niinku terveellinen. Semmonen niinku no, voimaanottava tai semmonen. Okay. Joo. Mm. Paha ruokaa maistanut. Miltä se maistuu? Siis niin kuin mereltä. Ollaan pari kertaa siellä niin merta. Joo. Niin hän haluaa sitten niinku... Ne olivat sinsongina hesamun manimunnara sadamderi. Miokukil chamuga. Ah, kreo. Italia samto teke choago. Opetetaan useatkin paikat niinku läpi yön. Käytännössä kaikki joo. Kaikki tämmöiset on auki. Mitäs muut niinku baarit? Mikä tällaiset baarikulttuuri niinku... Meneekö teillä ne kiinni milloin? No, mä en tiedä. Silloin kun asiakkaat lähtee. Joo. Tarjolla on kaikki on muualla kuin Suomessa. Varmaan saa aamia senkin. Nice. Se on kyllä niin. Siis se on niin unelmaa. Menneisyydestään ja liikkuu sen. Sen suhteen. Niin, sen suhteen, joo. Olisi hienoa. Jos tekee meille kalia, niin haastakaa. Niin, nimenomaan. Me ei tarvitse katsoa. Jonkuessa jokin sul-kyseä on isoja. Jee, Finlandinen 9시 후에 무조건 어디에나 술을 못 팔아요. 그냥 술집만, 뭐, 바, 팝 그런 거에 술 살 수 있는데 2시 좀 문을 닫아야 됐고 그 정도로 이제 그런 게 좀 엄격하다. 와, 진짜 엄격하다. 야, 마 그래 듣게 소아말아스타 홀하우스타 마 듣게 시. 듣게 소아. 람마쇼. 자, 볼스타 진짜 사마디엔 nyt. 자. 그래서 jos sun pitää lähteä ostaa kauraa hyvä tällä heitä kello 12:30 kaupasta niin et saa turpas. Porukkaa kaljaa kun se tuli varmasti menemään Suomessa. Okei, en mä tiedä. Jätkellä on ihan hyvä pointti. No, mutta ei bad mouth liikaa. Suomi on hyvä maa. Joo. Mut oikeesti mä oon todella iloinen, että teille koreana ruoka niin näyttää maistuva. Tää on sika hyvä. Ei ihan oikeesti. Tää on ihan sika hyvä. Vaikka mä oonkin suuri liharuokien rakastaja, niin on tää silti ihan hyvä. Pieni pusi, sinä sä
목인 줄 알아요. 이게 세분다. 잘 먹는 입이에요. 저런 입이 이게 오물오물하면서 입에 많이 들어가고 잘 먹는 입이야. 아빠, 소스 줄라 봐. 응. 에이, 다른 거로 스쿠텔로. 그럼 한 가자. 맞을까? 맞을까? 맞고 오이스터리 다이. 같이 넣다. 사장님도 무슨 나이 뛰고 해야 나 무슨 나 미스. 맛있게 먹으니까 이제 먹고 싶은 거죠. 안 먹고 싶을 수가 없어. 다볼 가서 다 미스다 하자. 다볼 가서 다 미스다 하자. 아 이모님 젓가락 젓가락 안 계세요? 갑자기 너무 배고파. 맛있겠다. 예. 맞습니다. pitää tarkistaa siis, että on, onks tää nyt oikeesti hyvä. Okei. Okay. Voiks mä maistaa tätä keittoa vähän? Ei nyt oo pitää kaiken. Ai, mitä mä oisin siis? Wow. Tosi hyvä. He's a dog with a box on his head. On his head. 먹는 거 옆에서 보면 또 허기가 져요. 이렇게. 네. 같다고 싶다. 그다시다 버려도 실력. 그치더래 이거. 나 베를레 봐. 그래. 슈퍼 소스 플라워. 알다. 더 세는 거 배면 더 맞고. 너. 진짜 정말 내 그 또래 어게 내그 람미 람미 올어 시다. 에이, 그래서 나 어쨌든 다 마우스터들 하세요, 이 말이죠. 사장님, 닭 빨 가능해요? 닭 닭. 오야, 요거 약간 친구들을 뭐랄까 좀 시험하려고 시키는 메뉴 같은데 약간. 오, 닭발은 나도 먹는데. 평소에 닭발 좋아하세요? 네, 내가 좋아하는데. 아 매운 거 잘 드시는 거. 매운 거 되게 좋아해. 아, 예. 네. 네. 이야, 이거 맵게 생겼다. 형, 아까 또 다 하면서 먹고 싶다. 나 수퍼도. 나 게임이 Ja ne yleensä tulee tosiaan niin tulisena, että ne suosittelee, että käytetään hanskoja, kun syödään. Mitä? Revitääks tosta? Joo, mä voin näyttää, miten siis tätä syödään. Sä oot siis varsin kuitenkin. Joo, mä oon siis syönyt tätä. Ja... Täällä on. Syödään näin. <바로. 웃음> 웬만하면 보지도 않아. 너무 보고 먹는데. 자, 올리. 그래, 로이네, 자. 네, 다 잡을 수 있어. 나 저 밑에 안 줘야 되나? 그럼 우유를 딱 입어. 야. 루스트셋. 아보소다 루스트셋. 뭐 있길래. 어, 맛있어요? 살짝 시끄러운 것 같은데. 이모님. 김치 좀 드세요. 아, 네, 당황하게 돌렸어. 야, 여기서 한 번 더 들어. 매워도 한 번 더 들어. 아니, 그때 때문에 했는 사고네. 오호. 때는 바다 한 갈래. 어, 갈래. 우리 핀란드에서 이런 매운 음식을 전혀 없어요. 아, 그렇죠. 아. 전혀 안 써요. 오. 근데 또 이런 매운맛도 좀 맛보여주고 싶었던 거 아니에요? 그렇죠. 어, 무조건 그건. 한국에서 오면 뭐 매운 거 좀 먹어봐야 될 것 같아요. 그렇죠. 어이구, 나 들어. 또 이상하게. 어우,
라이브 덤분에 덤분에 채널 엔지 또 에이 나 그냥 이거 빼로 수고할까 빼로 수고 형 어 야 그래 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 Se nopeasti menee siihen tiettyyn pisteeseen, mutta se ei eskaloidu siitä juurikaan. Niin. Mun huulet. Mä en tunne enää niitä. Olet Sarri jokeri, jokeri huulet. On se kaksi kaikille, taitaa olla. Se on Se 들어먹네요. 저 양념 매력에 빠진 거야. 그럼 매운데도 자꾸 들어가는 거는 잘 먹는다, 근데. 그래. 너. 믿어, 믿어, 너를 뜯거나. 너 휴가. 너 또 제일. 그럼 미안해. 그럼 미안해. 그럼 미안해. 야. 랫토야. 그게 아니라. 또이 후세 리카. 컨텍스트 vähän semmonen, että kun ei sano oikein mitään irti silleen niin revittyä niin, niin. kunnolla, niin... Tossa ei ollut kaikki sun ässät ihan... Ei oo. Kyllä me syödään vielä. Kaikkea kiva. All right. Mä huoli. Nyt sinne kuumille kiville makaamaan. Joo, vedä vaan. Vedä vaan. All right. Lähdään saunaan. Okay. Ah, niin. Finlandin 사람들이 이제 sauna 진짜 하러 가네요. 너무 궁금해, okei. Ja tää on niinku nyt se sellainen saunatila. Että tänne jengi tulee, tässä voi nukkua. Täällä voi niinku hengaa. Sitten löytyy niinku erilaisia noita huoneita, semmosia, missä voi tota... Onks tää? Noi on niinku saa. Joo. Jäähuone. Tossa on suolahuone. Tää näytti niin mielenkiintoista, että mä haluan tukea. Täällä on vähän hiljempaa, kun täällä on kuitenkin jengi niin kuin okay. Siellä on niin nukkumassa. Mikä toi on? Mennään eka tonne. Okei. Okay. Right. Mikä on? Sokunbangi. Ah, sokunbangi. Ei oo totta, miten siisti paikka. Mitä ihmettä? Tää on suolaa. Tää on vuorisuolaa. Niin, tää on vuorisuolaa. Natriumkloridia. Tää on vappunen sanon chompas. Sukun matteen joo. Sukun matteen joo. Sukun matteen. Mahan päälle vielä siihen. Se on kato niin lämpi, minne on kiinni. Se ei tunnu tosta ku... Älä... Ei jumaliste. Mä oon saa, niin paljon hyvää. Niin paljon hyvää. Niin paljon hyvää. Siis varmaan huomaatte, että pikkasen niinku erilainen suomalaiseen saunaan verrattuna. On, mutta siis... On todella. Siis Suomessahan tuonne niinku heittäis vettä tällä hetkellä, mutta tää on niinku vähän tämmönen miedompi versio. Ehkä voisi sanoa, että se niinku, kuumuus ei tuu sillä niinku hyökkäävästi niinku Suomessa. Ei, mutta tää on tosi miellyttävä. Niin, tää on, siis, tää on vähän tämmönen... Jos suomalaisessa saunassa et heitä löylyä, niin et sen ikään kauan sille jaksa olla. Ei niin, täällä se on vähän kauan. Tää on tämmönen ihan niinku tasainen. Mm. Niin, jatkuva tämmönen. Ja sit tässä voi vaan tälleen maata. Oikin kongitteessa. Ai, että nyt tulee hyvä soi. Joo, se alkaa tulla tosi. Mm. Hei! Mä näytän nyt teille, miten tehdään toi. Joo. Joku kiva, aika kiva, joku. Jatka tollain. Niinku yhteen. Sillä, että ne on about tasapituiset. Jees. Ja puolet. Ja puolet. Jalka on mun alueella. Sillä, että se kuitenkin pysyy vähän niinku kasassa. Ihan ajo. Tää keskelle tommonen tota... Niin se laitetaan tosta keskellä tuota päähän. Kyllä se on keskellä niinku... Ei! Toinen puoli on. Toinen puoli niinku hajos jokisen efekti.
Ei, rakastetaan toista. Tää pitäis niinku tässä keskeltä niinku jotenkin pitää tänne nyssiin. Thank you. Älä nyt. Nyt sä, joo, noin. Hyvä. Tää on hyvä. Se on hyvä. Hei! Hiukset menee. Tää hajoo heti, kun mä makaan läpäin. Mitäs muuta meillä täällä on? Tää paikka. Tuo on toinen huone. Sitten siellä on muuta semmonen niinku jäähuone, mihin voi mennä virvoittelemaan. Rupeeks tekee jo tiukka. Hei! Se vähän heti rupee virvoittelemaan. Yeah. 아, 역시 그 핀란드 사우나의 나라에서 오신 분들이에요. 아직 멀었어요. 해물은 네 가오가서. 에이, 올라 이하 니고 비야. 밀포 메니 시 아이반 트라스에 나가. 야, 그거 무슨 메리 떠임마. 그래, 그 다음은 니고 엔지 하다 사만 아시안 아야코. Mä voinkin suoraan sanoa niin kuin ihan TV-llekin niin kuin nauhoitetaan vaan, että kyllä se kaikkein niin kuin se asia, mitä niin kuin tietysti perheen ja kaverin lisäksi niin kuin Suomesta kaipaa, niin on se sauna. Huhhuh, no vitsi, nyt puskee soi ihan. Ei kyllä puskee. Mulla tulee oikeasti vähän sääli noita kuvaajia, niin kyllähän me täällä oltais, mehän oltais täällä oikeasti vielä viikko. Mikä jokin kesukin syssy itselleni tee. Tuli sarjun tiimikaa sun horjun kattaso. Okei. Okei. Annettiin kuin se kaikkein kuumin huone täällä tässä saunassa. Ja korvalaiset tykkää ottaa niinku tämmösen suojaamaan niinku niitä kuumuudelta. Mm. Mutta me ollaan suomalaisia, me ei tarvita.평소에 이렇게 명상을 하는 친구예요? 뭐 사우나에서 뭐 가끔 그런 거. 아, 사우나에서 가끔 이렇게. 그래서 되게 띄우고. 네, 띄우고. täällä valuu kyllä suoja paljon nopeammin kuin tuo. Niin, tää on vähän lämpimä. Siis mä hikoilen aina, ei se meinaa mitään. Ei tää on heikkouden merkki. Joo. Mä käyn mä sitten tuolla miesten puolella. Saunassa. Joo. Tai noissa kylmissä. Ahaa, Jussi! Vai. Hiet pois. Korea. Hyvä. Toivottavasti teillä on viimeinen kerta korealaisessa säännössä. Totta. Aina tervetulleet. Nähdään uudestaan.옛날이에요. 나 조금 좁은 듯한데 아늑하네요. 자, 야 문. 야 놈이 야 문이. 아 명동.
Hei, kato! What about sales for guy? You know, hair is off. Mitä tää sit saa, kun leikkaa ite ollaan tukkana? Oot, oh, sitten joo? Seuraava partneri käytössä hoitaa Etelä-Koreassa. Kyllä se on itseään. Mitä se on? 10년 동안 내 머리를 내가 잘랐다는 게? Kyllä se on itseään. Kyllä se on itseään. Finlandinen Yongsil kaikkeen on 좀 비싼 편이니까. Han 어느 정도 해요? 4만원 정도라도 나올 수 있습니다. 기본적으로. 남자 카트. 여자 카트 좀 더 비싼데. 남자한테 4만원이 좀 비싸죠. 이탈리아는? 이탈리아 남자는 사실 2만원이 안 돼. 2만원. 아, 그래요? 진짜 좋은 데 가야 이제 3만원, 4만원 그렇게 올라갔는데 여자는 거 엄청 비싸죠. 그쵸. 일단 들어올게. 네. 안녕하세요. 사과스람당 모바. 아. 오, 히스트라이트. 바로 마세르비아 카트. 네. 아, 빌레가 벼르고 왔구나, 네. 머리 하려고. 아, 이제 오기 전에 한번 찾아봤나 봐요. 아, 그럴 것 같아요. 저 표정, 저 표정. 아, 새로운 거를 만났을 때 저 표정. 아, 참. Hello. Hello. We'd like to get haircuts. Haircut? Yeah. One person? Three. Okay. You waiting. There. Rupet täältä kato selailemaan. Katsos. Kuivat pois päältä ja... Siit. Seiluuta. Viimeisemmät muotit. Täällä ei ole semmoista plärättävää luettua. Tää niin. Tabletilta näyttää. Loistavaa, ei tarvitse stressata sivujen kanssa. Suomessa on kans nyt niinku lehtiä, missä on pelkkiä niinku eri katteja. Mm. Tästä on laitettu. Tiedätkö, niin kuin kebabbeissa saannetta, kun laitettu tonne silleen. Mä oon tosiaan käynyt parturikampamo Timossa. Sitten vaan, sitten 10년 넘었나 봐. 2003년이면 14년이네요. Jaa. Sen jälkeen mä annoin kasvaa tänne asti. No ei nyt, vale. Siis mä olisin näin, niin oli se ainakin tänne asti. Etkö muista? Näkyyks mun ajokortti kuvassa? Ei, sulla on kyllä niin pitkät hiukset ole koskaan. Kato nyt. Wow. A, cincha, jälkeen killattan jokin itse killata. Sanaria. Vanhassa ajokortissa niin oli vielä pitkät hiukset. Mikä vuosi oli? Oli mulle kyllä. Ah, Savin vaikilas. Tuo kuva on silloin, kun mä olin 16. 유럽에서는 약간 고등학교 때 그럴 때 있지 않아요? 저도 머리 사실 여기까지였어요. 아, 진짜? 아, 진짜? 아, 아, 상상할 수 없어! 왜냐면 할 때 안 그랬어요? 아, 저도, 예. 오, 진짜로? 아, 이게 약간 유행 같아요. 어차피 왜, 유럽에서? 우리 수염 킬러도 상관없고 머리 킬러도 상관없어요. 문우가 네, 뭐라고 네. 안 하니까. 그쵸. 고등학교 때 이제 맨날 또 학교 가고 귀찮으니까 길러 보는 사람들이 많아요. 어, 사진 좀. 제가 네. 원래 어떤 헤비메탈 밴드에서 그쵸. 기타를 치고 있어서 아, 그 무조건 헤비메탈 밴드에서 있으면 그치, 머리 길이 그치, 그치, 그치. 와, 상상이 안 돼. 힘들어야지. 둘이 머리 긴 게 와. 흑역사 이기 희기 난다. 머리 길이. 그 스타일이 I also had my own picture. Mm. Oh, okay. That's the whole toupee. Little short. That's only a baby. Little short, only thing. Yeah. Ah, people are standing, man. What happens when you have heels? Maku, että ne... Tää on hyvä, mikä ikinä tää on. Oho, Hyunbin, Hyunbin, Shania Hyunbin. It's a keep. Tää on ihan tommosen niinku... Kyllä Suomessa on tämmönen kaapu. Niin, nätti. Tosi nätti. Mitä vilkusta tulee? Mitä vilkusta tulee? Mitä se tekee vilkusta? Laittaa sinne jotain tahnaa. Joo. Mitä se näkee tekee? En mä tiedä.
onko se vähän niin kuin pesee ton vilpun tukaa? Mietin, miksi se niin kuin... Nopeasti. Mikä on pesupaikka? No, tossa on pesupaikka. Ai, niin kuin vatti. Ah, se on tietysti serun kevaali kentele vaan. Kaikki pois. Mikä ihmeen populaatio tuo? Tää on nyt päänäköjero. Onko? Tekeeks höpö? Vähän erilaista. Suomessa on niinku hiero niinku tossa pesupaikalla päällä. Joo. Tää tili jonnekin. Silloin kun se on niinku pessy, niin se sit vähän aikaa silleen mulittelee sun päänahkaa. Okei. Okay. Ehkä tuo nyt sit on niinku sama juttu. Mä olettaen, että jos mun on pitää nips naps ja ulos. Tuohan oikein hyvähtelee ihan vaan tuota. Tää on kiivunja style. Kiijuk style. Säänkin saat nyt rotsin päälle. Mitä tuolla tehtiin, Vilppo? Ihan vaan pestiin suksit. Kohta sekin päästiin, että pitää sillä laitteella sun päällä. Ai niin, mä unohdin, jes. Tota niin, no. Tulee ihan hyvä tuto. Kiva tuoda tänne niinku ammattilaisille. Tuot itselleen kannattu yleensä. Tää on sulle, jos oot 23 käynyt, niin nyt partut. Se on ihan järkyttävää. Pari vuoteen tarvii käydäkään, kun kasvattaa ensin niinku... Juttumalan kaketteen. Kuka sulla on leikannut? No Ville, miltä se tuntuu? Tää kutittaa aina. Ei kaskaan. Se oli vielä hyvä muikea ilme siellä. Joo, siis tää ois voinut nukahtaa. Ne. Se oli... Tää ois kyllä uskomatonta hemmottelua tässä pari päivää. Nautittu. Joo. Täällä ollaan ainakin tosi tarkkoja. Joo. No, tuntuu, että on tosi tarkat. Paljon saksilla. Hyvästi hiukset. Mä tämmönen piilotallin. Niin, että on siellä alla on. Joo. Sairaanlehdys. Joo. Se on vähän astuttaa, tuntuu jotain huiviltä mun tukkelit mun kalin päälle. Tosi tarkat jäämäkin tää tekee. Niin, tosi tarkat. Mä vaan pelkään, että... Good job. Sä et enää voi olla niinku... Mä pääsen, mulle tehdään niinku tämmönen. Sä oli vaan. No? Mua pelaa. Mikä sinä tulee? Opetsin linköitä. Kyllä. Tämmöstä ei oo niinku ikinä. Ei niinku ei ikinä. Mä en tiedä yhtään mikä tää vekooti on. Onks se päälle jo? Oh. Kuuluuko se ääni? Kun tää niinku suri, pärisee. Päris. Mikä juttu tää on? Onks tää joku... Eli, ai että kyllä nyt on kivaa tässä käsillä. Vai onks tää niinku tämmönen stressipallo? Tää niinku lämmittää. Mä hierotan ihan lukset. Älä. Oh. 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 Oh, 나도 받고 싶다. 저거 진짜 시원하네. 진짜 시원하네, 저거.
toinen toistaa hyvä tuoksi sen perään. Ja aina tuommoinen, että on pesty toi. Laitettu noita hoitoaineen, niin saa poten. Vähän eri tuntuneenkin. Oh, oh, oh. Mitä mulla on laittu pää? Mulla on tuntuu tosi kuohkea nää juttuja, tuo kohokka. Wow. Wow. 얼굴이 그냥 약간 귀티가 있어. 그치, 그치. 남자는 머리가 칼집이야. 나는. 아주 유난. 그러니까 그걸 갖다 먹다가 이런 또한 익숙해. 너무 뜨지니 이제 좀 그. 네 모두 다도 뭐나. 뭐지 이제. 호페 호페. 네. 그래서 내가 빨리 바람 좀 믿다 오스카는 이거 떠요. 네. Mä se perustu sit lähen. Enkä enää ikinä suihku. Kyllä sä voit ostaa tuota, mitä sä laittaa. Tää on ihan niinku out of this world. Heavy metal style-ikito. Se on niin vanha kohta. Niin, jotain. Jaa. Rastaa tätä. Mikä toi väri? Sininen, wow. Sinistä, hopeeta. Se on tosi vähän värinen. Hetkos. Tää on kyllä ihan 6x5. Se on shiny. Katso ne. Oi. Oi. Täällä se on tullut vein. Salka chinen go chomineo. Salka chinen go chomineo. 75 tapaa. Ja mitä sitä teki kalojen päästä? On 2,5 tonnia. Thank you. Tässä ei ollut ilmalla pilattu. Goodbye. Bye. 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 아니, 외국 뭐 여행 가게 되면 그 나라 미용실 한번 가봐야겠다. 뭐. 네. 재밌어요. 오, 재밌을 것 같아요. 제일 유행하는. 어떻게 되든 뭐 다시 기르면 됩니다. 비밀의 발라 시니네 오페인 투스카야 카이. 빌레키는 코레안 보이. 코레아라는 대회다. 문화는 코레. 사이트에서 콕. 그래서 이 아래 때만 후월레는 다른 사람들 소음에 그래서 아세텔로 올해 간스가 헤리어 봐. 네. 네. 야 미다 더 할래. 후월레. 마야 각스. 각스. 야. 다른 행기라. 네. 그 뭐세요? Superhemmotteluhoidon päänahalle saadaan. Ah, tämän jokin. Eikö se vilppu ole se tori? Tuolla tai? Mikä se nimi? Joo. En mä tiedä Namnang. Namnang. Namnang kai. En minä tiedä, kun ei pääse nettiin. Namnang? Namnang? Namnang muuta. Joo. Tästä voi katsoa tarkkaan tuo, missä ollaan. Mistä? Ville, oota. Ollaan nytten. Tossa se on. Namdong. Namdong? Namdong. Namdong sisään on oikein. Namdong sisään on oikein. Tonne suu täällä. Tuo. Tosta vaan mennään tää yli ja sit se on tässä täällä. Joo. Aa, Namdong sisään ja Namdong sisään. Namdong. Kyllä. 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 Namdong. Namdong. Täällä on muuten. Tää on nyt varmaan se. Markkinat. Joo, tää on sitä. Aa, se ei kuulua kuulua. Jaa, se on niin, että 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 on niin
Voiko toi... Miten se on? Näyttää ihan joltain tavalla. Eikö niin tuolla tori? Mä en tiedä. Miltä se itse tori pitäis nähdä? No tää on sitä torihalla. Tää on selvästi tällaista etäpesäkettä. Siis tonnehan se menee tuosta, kun tuonne sukeltelee vaan sisään, niin siellä on. Sano, jos alat haistaa jotain murkinaa, niin... Mä oon täällä markkinoilla varmaan nyt ravintolahommia on. Joo, mutta siis jotain pikku naposteltavaa tähän kävelyn lomaan. Ui, ui, ui. Ooo! Ooo! Tässä on sellainen kasvis, mä haluan sellainen. Tässä on niin paljon jonoa, että on pakko olla hyvä. Niin, se on yleensä hyvä indikaatio. Mm. Vilpulaa vielä kahvi. Onko sulla siellä? Voi, tässä on päässä eroon. Käännösistyy. Aili, se on... Ei täällä ole roskiksia missään, et pääse mitenkään eroa, eikä halua heittää roskiksia niinku vaan menemäänkään. Ihan älytetään, että mennään johonkin kauppoihin tai muihin. Ah, 공공 그 쓰레기통 그 요즘 많이 없어졌어. 진짜 되게 거의 없어진 것 같아. 맞아요. 한국 왔을 때 되게 신기했어. 쓰레기통 없는 거. 그런 거 쓰레기통이 왜 없어졌지? 그러니까 실제로 1995년에 우리가 쓰레기 종량제를 시행했잖아요. 그때 이후로 이제 절반 가량이 없어졌대요. 아, 그 종량제 이후에 없어졌구나. 다닥다닥 줄을 서가지고. How do you still look like a German? Jätkä. Jätkä. Onko tää kuuma? Jätkä on matkaa. Maistia. Aivan liian kuuma. Mitä sä saat naukastua, jos on kuuma? Taikina. Oi, paljon kieli on. Tuot sisältä tihkuu ja tää on hullu hyvä. Pääsin ton verran täytteeseen. Ja maistuu jo hyvältä. Tää on superkuuma. Näyttää, että se 5 minuuttia pyörii rasvakeittiössä. Nuudeleita. Niin jo. Ei me tarvi minkään raflaa mennä. Mä saan vatsa täyteen täällä näin. Mennään tonne. Tonne. Joo. Hullu täynnä. Vai mennäänkö vaan tosta ja sitten kierretään vähän? Meillä tuolla on paljon porukkaa ja paljon lippuja ja lappuja, niin... Joo. Finlandia sisään. Wow, mitä on sanottu? Jaa. Mutta Namdaemun sisään on juttu, että kiinnuja on paljon. Tämä on varmasti hyviä liikkeitä. Tuo on myös tuo alantosanto, jos se on maku. Tämähän voi jatkuu ja jatkuu. Saunahattu. Tää on tommonen, golfilätsä vai mikä se on se? Ei, tämä. Olkaan täällä jotain ruokaa, kun mitä sä olet. Nökkä, vedä. Mitä on tässä näyttää? Tuolle päin. Täällä on ruokaa. No niin. Tännekö? Oi, jes. Ravintola. Ja kala. Täällä on tämmöstä vähän rauhempi. Niin. Nyt syödään kalaa. Toi on TripAdvisorin suosittelema. Galchijorim 식당. 여기 골목이 있어요. 갈치조림 골목이 있거든요. 남대문에. 아마 쉽겠다. 이따 다시 해봐라. 다 낙찰해. 시사해봐. 여봐. 야, 그 여기 잘 찾았다. 이런 남대문 시장에서 이런 거는 야 완전 한국 스타일 아니에요. 정말 시장 안에 있는 갈치조림집. 저 잘 갔네. 잘 갔어. 개호. 나다. 깽였듯이 나네요 지나네. 어우 힘겨워 보여. 좁아. 아, 저 빌프슨 기골이 장대하거든 사실. 꽉 찬다. 친구들이 다 키가 커서 좀 불편한 것 같아요.
Tää on hot dog. Nyt on hyvä. Nyt on autenttista. Ja sellaista. Saa harjoitella tähän lattialle istumista. Mun polvi. Tarvitaan olla näin. Tää sä saat niitä varmaan jalkoja suoristettua sinne alas. En mä taivu. Jes, kuvien kanssa. Siinä joku... Belfish. Mikä on Belfish? Heittipishi? Heittipishi. Heittipishi. Kyllä kala. Kyllä se. Hyvä. Belchiga Belfish-ia. Belch같이 생겨서 그런가? 그러니까. 아, 갈치 기니까. 그쵸, 그러니까. 일자로 이렇게 길잖아요. 그래서 이렇게 하면 갈치 같잖아요. Mikä siinä? Mä luulen, että mä oon tyytynyt siihen, kun mä hirveästi sitten kalastan. Oh, 코다리도 생선인데. 그러니까. 실정 빼고 다 생선인데 보니까. This, this, and this. And do you have soju? So three sojus. So three sojus, like a shot. 아, 잔으로. 잔으로 달라 그러는구나. 근데 잔이 없을 텐데. 없는데. 어. 그럼 이제 또 그런 걸 볼라 말했어 이거 다 해. 두 개. 만나든 다. 그럼 Täällä huone on mahdollinen ruveta kiskoa prankkoa valoja. Varten meni. No, en tiedä, mikä on Korean jotain juomiskulttuuri, että se niin kuin työviikolla juominen. Tämä on pitkä pääty ja perä. Onko se paheksuttavaa vai onko se? Ei, mutta on. Se on kruksuna. Kalan kanssa yleensä on joku. Mutta eihän soju ole mikään hirveän voimakas. Ei. Se on niinku mikään vodka. Mm. Ei niin, niin. Se on sellainen vete-lanta. Me ollaan Koreassa, miten tämä... Joo. Nimenomaan siis, eihän olut ole täällä mikään juttu, vaan soju. Mm. Eikö ole sojua vielä joutu kertaan? Tuli 3 pulloa tota sojua. Niin, no, mä sanoin. Oh. Se 3개 달라 그랬으니까. 그렇죠. 우리는 세 잔이란 그렇죠. 잔일 거라고는 생각도 못 했을 거예요. 자, 이렇게 빨리 그것을 베이스에 가서. 잠깐만. 계속해 주시면 좋겠어. 이런 의도는 아니었는데. 근데 미스터 단도 Mikä se oli? Kombe? Hyvä, että sä tiesit. Kombe. Kaamoksi aina sä. No aika laime. Joo. Sillä ei, niin kuin viinan makumasti. Kyllä se tossa on tää Ville lemppari. Tuttu takapotku. Patko vähän tänne. Täällä vetää niinku... Täällä alkuruuilla vatsa täyteen ihan helposti. Okay. 소주 한 잔에 김치 한 조각 진짜 저런 고수들만 먹는 거 아닌가요? 뿐이지, 뿐이지. 또라요, 또단. 오! 옆에다 이거 한다. 안가라스 러브보드라다. 오! 오라! 자반에다가. 이제 또 돈. 그래서 나. 다이 varmaan niinku point. Mä on tota sais pienet jo. Tai heti kun tulee menee pikkusen hikeä näihin metallisiin tikkuihin. Se on shakki Matti. Ei löydä enää mistään mitä. Hyvä. Lusikalla täällä. Mennään tuo vähän tikkuitään. Päätelmistä pekoonista. Hyvä. Vähän tätä... Voisi tulla vähän ahvenella. Aina vähän täytettä.
Olevaa tässä ruoana tänne. Okei, on. Tuulu, oletko jäljensä? Tätsi, oletko jäljensä mun aikaisemmin? Sun ruoana. Nyntsäkura äänellä sytys. Nyntsäkura äänellä. Varmaan katoin joku tämmöinen. Suomessa kaikki vaan muistetaan yhdellä lautasella ja muistetaan yhteen. Se on mun kanssa. Mun guru. Vaskenta on. Herkkupallo. Mä en tiedä, onko tää niinku vähän junttia syödä nää kaikki maat yhtä aikaa. Jos tää on vaan se. Voi olla olema. Kuulostaa menelevä. Niinku sushis. Ai. Hyvin toiminta. Tää. Tää jäi vielä enemmän mysteeriksi. Tää hyytelö. Kalaa myös. Ei tää mitään kalaa. Tää on vaan gelatiiniä mun mielestä. Onko muka? Ei. Tää on vaan ihan hyytelö. Kala hyytelö. Ei se siis maistu kautta. Syö sellainen. En mä yllä kokonaan syy. Mua pelottaa vähän. Ei siis ei maista yltä. Achaa! Mä oon katon näitä juttuja vähän. No. Noniin. Tiedätkö itse sä ei musta kuin miltä? Se on hyytävä. Pystyy tereellä. Nyt mistä aloittaa? Joo. Juhla illalla. Tää on. Toikka. Mitä on kautta? Tää on sinun käsi. Aa, kiitos. Sä sen takia laittaa koko ajan. Mä luulen, että mä oon tyytynyt siihen, kun mä heräsin sitä kalasta. Tosi vaikea syödä nopeasti silleen. Tai ei tule syötyä tässä yhtenä. Sä ajattelin hillin, että meni suupala. Näpertämistä. Mutta... Kuulke upset tänne sensontsipesot. Tehillit. 지금 식탁에 굉장히 집중을 하고 있잖아요. 둘이 계속 떠드는데 한마디도 안 하네. 그렇죠. 이게 시야가 좁아지는 거거든요. 그렇죠. 저런, 만약에 빌프랑 나랑 밥 먹으면 누구랑 먹었는지 모르는 거잖아요. 좋은 소리만 이렇게 보고 이거 먹고 그냥 어, 왜 너였어요. 이게. 아, 저런 식사 좋아하는데. 이거 한 또 아까 먹었다. 아, 이제 형이 봐도 좀 빼네, 또. 집중하고 있는 거거든요. 오늘 빛이 아파도. 네, 소트. 에이, 그냥 소트. 이 망가오, 할리게. 그냥 이렇게 믿고. 그러니까, 아니게 센. 베라, 때 바람은 또 쇠도 가있게. 아니, 리바사에 쇠발라, 야, 응. 엔나, 아니, 그래도 스트링글라, 왜, 나, 미대한 쇠도. Miten pitää pitää breikkiä? Oliko tarpeeksi rappeeksi? Mä en saa rinseä älytä. No ei siis. Saat mättä tosi rinseä. Siis syö. Ei jätetä harakoja. Ei mitään paljon mahdollisia, mutta voimme sen vähän. Näistä olisi kannattaa. Jos tohtee, kun meinaa tai sitten siellä baseball-mestossakin. Niin joo. Ehkä se on kahvi. Ja
아. 지금 안 들리는 거죠? 안 들려요? 아무것도 안 들리는 거죠? 안 들리는 거예요. 어디 있는지도 잘 모르는 네. 것 같아요. 여기서 만약에 친구들이 먼저 나가도 안 나가요, 베이프는. 예. 그만 말지. 네, 잠깐만, me joudutaan nyt paikkoiseen näin. Jos tuonne se eilinen salli, se Overwatch sallikin tietti niin paljon duunia, niin... Mm. Ei voi ihan hetki menee, niin sitten voi lähteä. Joo, hetki. Loppaisitte syömiseen mennä. Tuonnekin voi kato. Niin, tässä voi kerällä. Laittaa jotta kerällä sisälle jotain. Noin, tuota. Tää semmoinen voi voikin tehdä. Mun on muutenkin. Mun maistikin tää. Voikat alas. Mä sanon vaan hidas syöjä. Hyvä, kaiva kuve. Tää olisi tullut syödä enemmänkin, jos olisi aikaa.아, 빌프 대단하네. 아, 이게 뭐 좀 잡혀 있어요. 뭘 먹든 간에. 빌프한테 고수의 냄새가 느껴. 아, 고수의 냄새 느껴. 근데 이제 친구들이 자꾸 이제 시간 없다고 빌프한테 그치? 그만 먹으라 그랬거든요. 그러니까 어디를 지금 가야 되는 거잖아요. 그렇죠, 어디를 가는 갈까? 거야? 글쎄. 기이라, 다시 돌아. 아이를 하라. 미워야 돼. 뒤에 고구마도 하자. 나 말했어. 저 여기 이래, 여. 내가 보아도 또 때, 애들 맞지. 경기 전에 가야. 아, 했다. 경기? 또 게임 보러 가? 아, 내 말에 불러, 저 휘유비 펠리. 나 다르셔, 내가 세 카르트. 여덟 살 세인을 나가, 이 손. 여여. �os ei tarvitsisi neljää linjaa hypätä niin. Yhdellä matkalla, niin... Hyvä. Mä käyn ostamaan noita lippuja. Joo, mutta sun pitäis... Joo. Sanjin력 같은 그 없는 것 같은데. 얌실. 얌실. 얌실이라고 읽죠, 그렇죠? 얌실이라고 읽을 수 있죠. 얌실. 해서 얌실 할래. Eikö siis sport? Jättä. Jämsimme suuntaan. Sekin on sinne eteenpäin. Baseball-matchis mä en ollut koskaan. Se on ihan uusi juttu. Baseball, jos siellä on jonkinnäköinen joku matsi jostakin löytyy. Jos on tosi suosittua, ja sitten no. Päästä kokeilemaan jossain läppimään. Tuo suolahuone on tosi jännä. Täällä on nyt playoffit itse asiassa just käynnissä. No, joo. Joo. Ja sanoit, että haluatte mennä katsoa niinku enää korealaista urheilua. Sinkö? 이거 그냥 가서 표 살라고 가는 거면 이거 못 사요. 뭐다 다다. 니고 텔레비전 플레이오프 käynnissä, niin siis lippuja hankkiminen on tosi hankala niin peleihin. Niitä faneja on niinku ihan älyttömästi ja ne menee niinku 5 minuutissa. Kyllä. Mut mä oon onnistunut hankkiin meille nyt hyvät lippuja. Niin kuin joku hajonna vai iloisin했어요. 방글 방글. 아 이거 구하기 진짜 힘든데. 진짜 힘들었어요. 얘네 이거 위에서 이노데스. 그. 마 오늘은 하키 메일은 hyvät liput. 네. 메일은 huomenna. 메일은 huomenna 마치. 샴실리사. 걔는 이거 롯데 롯데토르닌 lähellä. 그러면은 이거 스타디언. Tell me now, tell me now, tell me now. I'm so lucky now.
vielä täällä. Mihin olette mun kaverit jättäneet? No, no. No ei se mitään, hei. Lähetään tota... Matsi alkaa tossa niinku 2 minuutin päästä. Joo. Lähetään suunnistaa tonne asemalle. Onko ok? Tauda. Niin, eli tässä on tota siis, kuten huomaatte, niin ihan hemmetisti porukkaa ensinnäkin. Mm. Niin, että on loppunut työt ja kaikki tulee kattoo matsia. Mut tässä on myös tota ympärillä niin paljon kaikkea niinku syötävää ja juotavaa, mitä ne myy tossa. Mm. Et löytyy kanaa ja alkoholia, kaljaa. Mut me saadaan myös tuolta sisäpuolelta. Joo. Että tota... Ja... Hei, Petri, kumpaa me kannatetaan? Tässä on siis Soulin tiimi, on noin... Dusan Bear. Joo, mutta nyt täältä vastassa on noin dinosaurukset. NC Dinos. Pyöräks veto, että kuka voittaa? Mä otan tosta tippii. Winning team tosta. Mä veikkaan sitä. Okei. Mä oon dinojen puolella. Sä oot dinojen puolella. Okei. Okay. Mä oon kanssa pakko, mä oon soulilaisen. Okay. Pakko olla soulin puolella. No mun on, mä otan kyllä dinot sitten. Okei. Okay. Ville ja Vilppua, dinot joo. Ja tota... Me ollaan nyt sitten... Team Dusan. Yes. No niin, hei dinot. Vilppu, dinot. Mut mikä on panos? Niin, mikä panos? Pari kierrosta juomia. Ah, pari kierrosta juomia, okei. Okay. Joo. Oh, se kuulostaa hyvältä. Joo. Okei, okay. Täällä on muutama muukin. Kaikki pääs. Hyvä. Okei. Okay. Kolta mennään sisälle. Täältä. Joo. Tässä on ainakin ison kylän meininkiä. Vähän joo. Vähän joo. 전날 진짜 분위기 뜨거웠을 텐데, 그쵸? 그쵸. 왜냐면은 그 전날에 네. 이 두 팀이 맞붙었었어요. 네. 두산하고 NC가 맞붙었었는데 그 전날 스코어가 13-5였어요. 그때도 막 홈런 서로 주고 받고 해갖고 엄청 재밌는 경기인데 이게 2차전이었잖아요. 맞아요. 그러니까 진 팀이 서력을 또 해야 되잖아요. 아... 엄청 뜨거웠을 거예요, 진짜. 아, 날짜 좋았네. Miten niinku miten korealaiset on niin ystävällisiä ja semmosia. Ei, älä. Mä sanoin liput, kyllä. Niillä on, siis, niillä on vähän siis Suomessa niinku on sisu. Niillä on semmonen kuin chong. Chong. Niin, mikä tarkoittaa niinku semmosia. Mä sanoin, mä sanoin. Englannin kielestä tai suomen kielestä käännöstä. Se tarkoittaa just tämmöstä niinku, että ne on niinku... Sit kun pääsee korealaisen kaveriksi, niin se on niinku for life. Et se on... Se on niinku semmonen ominainen... Se korealainen niinku karakteri, et se...
just tämmönen niinku pitää tehdä. Joo. 이런 거는 좀 해석이 없는 것 같아요. 그렇지 않죠. 그렇죠. 아예 영어로 해석할 수가 없고. 그렇죠. 번역할 수 없어요. 이런 정을 무슨 뜻인지. 그렇죠. 그러니까 한자도 알아야 되고 한국말을 알아야 이해할 수 있는데. 형님이 뭐 진짜 우리 친구들에게 정을 보여줘서 대단히 감사합니다. 아, 처음 봤는데 바로 형님이라 그러잖아요. 정이거든요. 맞게 받았는데. 엄마가 못하지. 아, 그 큰일 나죠, 이제. 핀란드에서는 이런 거 절대 못 돼요. 어떤 스포츠 경기장에 그거 맥주로 술을 못 마셔요. 아, 술을 못 마시게 돼 있어요. 이탈리아는 맥주 먹으면서 축구. 아예 경기장에서 한국이랑 똑같은 분위기예요. 저희 심해요. 장난 아니에요. 네, 그만 좀 가져야 뭐라. 다시 와이키 어디 와야 해? 로봇이 다른 거 아니야? 다른 페르스탄 어디 다 안녕하세요. 네. 안녕하세요. 네. 네, 고맙습니다. 치킨에 맥주, 치킨에 맥주, 치킨에 맥주. 더 맛있게 드세요. 그치, 그치. 더 맛있게 드세요. 아, 맛있겠다. 야, 음식이 있는데 음식을 안 먹고 여성분이랑 대화를 계속. And you also use the bat to hit the ball. 네, 다 들었다. 에이, 들었다. So yeah, you hit the ball with the same bat, but you throw the ball like there's, but it's like the national sport of Finland. So they only play that in Finland. But it's not the same game. Thank you.
않나요? 그러니까 아직은 좀 어색해요. 아직은 좀 어색하고. 아니 이 분위기에서 가만히 있는 게 힘든데. 그러니까, 우리도 이렇게 들썩들썩하지 않나요? 그러니까 아직은 좀 어색해요. 아직은 좀 어색하고. 저기 있었어요? 아, 한 시간 걸렸네요. 아, 워밍업 하는데 한 시간 걸렸어요. 일단 손부터 살짝. 와우. 나와요. 왜 이렇게 빨리 있어서 하는 게 롬부지? 울라가. 빠르게 보고 좀 롬부를. 야, 미안. 나 스스로 또 무슨 말인지 다 알아. 일반적으로 핀란드 사람한테서 볼 수 없는 리액션 아닙니까? 네, 좀 바뀌었어요. 한국 야구가 핀란드나 핀란드인에게 끼치는 영향. 그러네, 그러네. 홈런이 한 방 나오니까 이제 지고 있다 동점. 이야 이거는 일방으로 나 삼발이 까만했네 돌아왔다. Taivaisi lajista mitään, kun täällä on kauhean hurmos päällä koko ajan, niin pääsee mukaan tunnelmaan. Tää on älyttömän siistiä, kun se kaikki niin tietää, kun tuota, kun vieti, niin kun tietää, mitä pitää tehdä, mitä huutaa ja mitä tehdä käsillä. Ja...정말 경기 자체가 되게 재밌었다. 너무 재밌어요. 철학하고. 저희 가면 저렇게 되는구나, 자연스럽게. 어, 진짜 말로 해요. 야.
끝났는데. 예, 좀 아쉽지만 네. 우리가 어떤 계획을 있어서 배틀데이 좀 일찍 시작하고. 그렇죠. 배틀이 두어죠 오늘. 그래도 어쨌든 전화를 두산이 이겼죠? 네, 이겼어요. 두산이 17-7로 이겼어요. 그럼 됐죠. 이야, 어디로 가는 거지? 궁금합니다. 다음 주에 말씀드릴게요. 어디 갈지 너무 궁금하지? 아, 진짜 궁금한데. 아, 야구까지 저렇게 중간에 나와서 그 정도면. 그니까. 다음 주도 우리 핀란드 친구들이 아주 순진무구하고 아주 저 매력적으로 한번 함께 가시죠. 예, 궁금합니다. 네. 함께 해도 돼요? 네. 핀란드에서 이런 거 생각도 못해요. 말도 안 돼요. 내가 바로 가야겠다. 내가 진짜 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 내가